No niin, isäntä mies kävi Möttösellä. Möttönähän pitäisi ilmeisesti kahdella nakilla olla, mutta toi oli yhdellä, mutta se oli pitkällä nakilla. Ja sehän on nyt tää huhtikuun. Et menkää nyt ihmeessä saakkeli, pidetään nyt siitä perinteestä kiinni, ettei se katkee. Mä yritin huonolla englanninkielen taidolla, niin laitoin pari postausta ja yritän, että jos noi turistit vähän kiinnostus siitä, että ei se maku mikään huono, että muistatte vaan siinä, että siihen tulee sitten punasipulia siihen niin kuin sipuliksi, että jos on siihen niin kuin allergiaa, niin sanokaa, että ei sitä siinä. Otettiin 5,3-volttisella karhulla ja ensimmäinen paikka, missä kysyttiin, että tuleeko nelosena vai kolmosena. Siis olut. Niin. No siis, luokituksethan on poistunut meiltä jo ajat sitten, kolmoset ja neloset, mutta sanotaan näin, että ensimmäinen paikka, missä kysytään tolla lailla siinä. No hinta. Möttönen 7 €. Tuoppi olutta, 5,3-volttista karhua, 7,70 €. Eli 14,70. Ei ole minusta paha hinta, että kyllä kelpaa. Kyllä toi ihan silleen maukas oli ja kyllä se hyvin teki siinä, että pitäkää me veljet ja siskot perinteistä kiinni, että saadaan kyllä toi kannattaa saada pysymään, koska asemalla pitää olla ja kyllä mä sanon, että kyllä mä turistille ton tyrmittäisin mielellään, koska toi on kuitenkin erilaista. Helvettiin kaikki hodarit ja pizzat, ne on niin kliseisiä saakeli ja sitten ne tiedetään mitä ne on siinä. Koska noita pizzapaikkoja ja hodaripaikkoja, niitä on joka paikassa saakeli. Jos Helsingissäkin täällä haluat hodarin saakeli, niin R-kioskeltakin saat jo siinä. Niin mun mielestä niin asemalla pitää olla jotain muuta. Ja kyllä me siitä lähdetään, että silleen. No niin, nyt kun on päästy sopivasti pöhnään, niin nyt mennään tonne Herrin pubiin saakeli. Joo, siellä on aina hyvä meininki. Eikö tuolla luisi olevan auki jo saakeli siinä? Joo, kun täällä osa pupeista, niin aukaisee 12, osa aukaisee vasta sitten 2 siinä, mutta minä kun on niin reiska, niin minähän vartoo perkulle vaikka sen 1,5 tuntia ovella, että mä pääsen ovesta sisään. Sama juttu niin kuin Norjassa, Oslossa saakeli siinä. Sinne panimupupiin, niin mä 1,5 tuntia vartosin siinä, että ovet aukeaa saakeli siinä. Ilman kun se arvas saakeli siitä, että jos sä oot suomalainen ihan selkeästi. Mistä helvetistä arvasit? Kukaan muu ei jonota ovella tolla lailla. Joo, kyllä. Tämmösiä.